vanhus, yksin jätetty, tarpeeton, koneiston osa. Elimistön toimiessa kelpasi. Siittiä synnytti koneistolle. Koneisto ei suo hänelle ehtoollakaan ihmisarvoa. Vanhus on koneistolle kuluerä. Vanhuus tuottaa varastointikuluja. Vanhuus ei kasvata kilpailukykyä. Yhteiskunnalla ei ole aikaa vanhuksille. Lapsilla ei ole aikaa vanhuksille. Vanhuksilla on aikaa vanhuksille, kotonaan ja koontipaikoissaan. Vanhus vaikenee nappeja nielemällä. Koneisto vaikenee nappeja painamalla. Arvokas vanhuus on liian kallis suorittavan portaan nautittavaksi. Pitkä elinikä, pitkä yksinäisyys. Ei ole varaa elää eikä kuolla. Vasta kuolema vapautuu.